Pudum pum. Autan sinua. Mitä sinä? Minä melkein. Pidä pääsen ylös. Nouse ylös sieltä. Voi ei. Mitä sinä oikein roikut siellä? Ilman vaijeria. Niin. Tajuatko sinä, että minua ärsyttää se, että sinä katselet valokuvia? En voi katsoa tätä pitkään. Se rupeaa itketyttää minua. Voi että, meidän lapsemme hukkui. Hei, missä mun silmälasit oikein ovat? Olet taas lainannut niitä ja hävittänyt ne jonnekin. En tiedä missä ne on. Minua ärsyttää, että sinä koko ajan kyselet minulta sinun laseistasi. Olen aivan unohtanut, miltä tuo sokeri maistuu. Niin, koska olen dietillä. Niin, sinä aina selität sinun sokereistasi. Minä olen itse diabeetikko, joo. Minähän syön sokeria, jos minä haluan. Kukaan ei estä sitä. Et edes sinä. Mitä? Niin, Tano. Täällä eli... Niin, minä haluan sokeria. Ja annat minulle autosi. Minä lähden kaahaa 1100. Minä en anna sinulle mitään. Mitä? Tekö olette täällä? Täälläpä hyvinkin. Mitä sinä itse? Ajattelin vain, jos täällä olisi viinaa. Tajuatko sinä, että minä en jaksa puhua sinulle aina? Sulje ne kaihtimet, että voidaan pusutella. Niin, täällä on hieno maali. Etkö näe taulua? Se on seinällä, aivan nenäsi edessä. Niin, minun mielestäni nuo kukat on ihan hienot, niin kuin housunikin. No niin, missi. Katso nyt vähän alaspäin, tai seinällä edes. Kello on... No mitä sinä sanoitkaan? Se, nyt huttua näin, että me lähdetään formulaan. Minne? Ei mä en oikein tiedä tosta, hei. Tiedätkö, formulat on aika... No älä nyt selitä siinä. Hei joo, mitä sä täällä teet? Kun mä tässä olen, hei sulla on siisti takki. Niin on sinä, tykkään siitä. Mistä sä ostit sen? Mä ajattelin hankkia samanlaisen. Tsik. Joo, siis minun mielestäni nuo takit ovat... Täällä tapahtuu tällaista. Joo, ja minun mielestäni on näin hienoa, että olette kokoontuneet tänne kuuntelemaan, kun minä kerron teille tänään, että olen mennyt kihloihin ja minä olen menossa naimisiin. Tsik. Naimisiin? Hei. Mitä sinä oikein selität siellä naimisiin? Täällä ei kukaan mene naimisiin. Vittu, hiljaa, mitä sinä selität? Mulla on kirjoja vitusti. Kato vaikka mun taulua tuolla takana. Siis kirjahyllyä. Siellä on kirjoja vaikka mistä. Halitaan, nyt pannaan. Niin, täällä ei panna nostettava sieltä kaupasta, mistä minä sanon. Miksi sinä teit minulle niin? Minä itken aivan hirveästi. Tajuatko sinä, miten se koskee? Olen saanut katsoa sinua pitkään. En tehnyt sitä tahallani.